Ja mä pelaan nyt Ogarioo. Miks tää lagas? On. Kiitos. Miks ei Eks mä voi liikkua? Japani. Parempi kuin kamer pansko. Mutta etkö? Voi jumaa! Nyt mun pitää syödä tälleen tämä pain puusletti. Ja mitä mä saan? Vaippa tai no, ei se paha ollut. Vaippa tai kokos. Höflä. Voi. Ei. Hiljemmalla. Orko! Vielä yksi. Vielä yksi.
Next. Korona täällä alkaa puhelimella alkaa.